Hyvää huomenta. Otan hattua vähän pois. Mitäs teillä oli tänään tarjouksessa? No, meillä on tämä kakku on tarjouksessa. Se on kyllä uunituoretta, mutta... Ja sitten olisi näitä, mitä täältä korista löytyy. Siitä voitte katsoa rauhassa. Oho. Menetkö siskon huoneeseen? Joo. Joo. No niin, minä istun. Huomenta. Huomenta. Mä tulin ottaa jonkun korun tai jonkun vaatteen. Okei. Ota vaan ihan rauhassa. Voit ottaa vaikka mun lempirusetinkin, jos... No mä otan sen. Okei, mä jatkan nukkumista täällä. Tai ainakin yritän. Nyt mä menen. Moi. No, laitan tuon hatun sivuun, se vähän häiritsee. Otan vaikka tämän tästä. Mitäs te pojat otatte? Oi, anteeksi, oletko kunnossa? Joo, mä kaadun itse. Okei. Hei. Hei. Ai jaa, mä luulin, että se puhuu mulle. No en mä nyt ole vanhalle mummelille puhu. Olkaa vaan. No niin, Pat, mitäs te otit? Mitä sä otit? Mä otin tämän. Mä otan ton kakun. Kalliiksi tulee. No ei, se oli vitsi. Mä otan vesi. Okei. No niin, tässä. Okei. Se tekisi 10 euroa ja 58 senttiä. Tuossa ole hyvä. Kiitos, hei. Tässä nämä Tuuksa? tulossa. Anna. Oh my god, me ollaan myöhässä. Niin. Anteeksi, me ollaan myöhässä. Anteeksi. Ei se mitään, kunhan ei toistu. Moniaanhan meillä olisi täällä tänään erikoisvieras. Ja hän on tullut kaukaa, joten älkää disatko häntä. Toivottavasti pidätte, sillä meidän vieraana on tänään Opes. Jasmine Asi. Tai no, en ole varma lausutaanko sukunimi noin, mutta ihan sama. Tule kuitenkin esiin. Hei oppilaat. Minä tästä taidan mennäkin, mutta kuuntelen hetken sinun alkupuhettasi. Eli mun mielestä teidän kannattaisi opiskella. Se tekee hyvää teidän aivoille. No niin, hyvin aloitettu. Oikeasti ei kannata missään nimessä opiskella. Mun ensiesitykset menivät pilalle itse asiassa, kun minä aloitin opiskelun. Siksi mä lopetinkin opiskelun saman tien. Eli mitä mieltä te olette opiskelusta? Aika mälsää. Me ei ainakaan tykätä opiskelusta. Siis matikkahan on ihan pyllystä. Ja äidinkielessä pitää kaikki verbit ja kaikki ihan tyhmät jutut olla. Adjektiivit, verbit ja Sitten siellä on niitä tihmiä jotain sanaluokkia. No minä olette aivan oikealla asenteella. Jatkakaapas. Ja teillä oli kuulemma tänään tulossa joku uusi oppilaskin. Ja sitten minusta tuntuu, että teidän pitää opiskella tai jotain. Mitä siellä kuiskitaan? Entäs minä? Oletko kertonut tarpeeksi? En, minulla jäi kesken. No anteeksi nyt kamalasti, mutta minä menen ja tulen takaisin. Okei, no kuitenkin siis. Mä jäin siihen, eli mitä muu pitikään sanoa? No ihan sama, mutta opiskelu on kuitenkin huonoa. Ja teillä oli kuulemma tänään tulossa uusi oppilas ja minä en kerro sitä sen enempää. Onko se tyttö vai poika? Se on poika. Okei. Ja
Niin. Onko se komea? En mä tiedä. Hei, mä oon täällä takana. Joo. Mutta hän on minulle sukua. Itse asiassa hän on minun veljeni. Wow, vähän siistiä. Se siis, kuinka vanha se on? No mieti. Okei. Okay. Mietittävää tarpeeksi teillekin. Mutta moikka, mä haluan nyt heittää ylävitoset vielä kaikille. Oi, anteeksi. Hei, mikäs teidän nimet on vaikka? Mä oon Cindy ja toi on Sandy. Hei. Okei. Mä seuraan teitä Instagramissa. Oikeesti? Onko sulla Instagram? On. Okei. Oliko kivaa? Toivottavasti oli. Sillä nyt rankkaa opiskelua. Oho, anteeksi pöytä. Mutta kuitenkin siis nyt minun paani liikkuu. Ihan sama ei se teitä häiritse. Siis joka tapauksessa. Meille tulee tänään uusi oppilas. Hän tulee seuraavalla tunnilla. No, anteeksi, joudutte mennä nyt välitunnille. Jatkan ensi tunnilla. Jee. Ei tullut sen tässä niin pitkä kuin